Tädäm! Rahapodin jakso 3, 6 ja 1. No siitä on nyt vähän vaikea vääntää. Ei mikä, väännetä. Ei väännetä. Meillä on paljon muuta väännettävää tässä jaksossa. Meillä on paljon muuta väännettävää. Tata, noin niin, eh, mikäköhän meillä oli niin tämä työotsake tässä näin? No ei enempää eikä vähempää. Me yritetään laatia Suomelle uusi visio. No niin, sehän se oli. Jotain isoa. Eli se, että me tiedetään kaikki, millaista taaperusta ollut tähän asti. Joo, viimeiset 15 vuotta, erinäisistä syistä. Mm. Ja loppupeleissä kaikki haluaa sitä, että Suomi menestys, mutta jonkun täytyy visioida. Mm. Ja tällä kertaa se ollaan me täällä rahapodistudiossa. Joo, tällaisena pyytteettömänä äh, kansan syvien rivien äh, tukijoukkona, niin, niin rahapodilaiset sitten menee ja vetää sillä tavalla niin etukennossa asioita. Ja jos me ollaan nyt peräänkuulutettua Suomelle visiota, niin, niin kai sitä olisi sitten niin kuin hyvä näyttää hyvää esimerkkiä. Ja tarjolla on se vähän sellainen ilmaisena lounaana. Joo. Ei mitään semmoista tota, ketuhäntää kainalossa. Just näin, että jotain erityisavustajan paikkoja tai jotain ministerien superduper parivarjojako neuvonantaja niin mm. tota niin, rekryä tässä oltaisiin niin millään tavalla leipomassa, mutta kuitenkin. Mutta sitä ennen, hei, pakko sanoa vielä, että rahastomarkkinoilta kuuluu kummia. No mitä? Vielä vuoden vaihteessa Joo. Suomen suosituin rahasto. Joo. Siihen mihin kaikki sijoitti. Siihen Suomen siis yksittäisesti suosituin rahasto. Yksittäisesti suosituin rahasto. Euroissa vai, vai, vai niin säästäjien tai siis niinku osuudenomistajien määrissä? Osuudenomistajien määrissä. Että kuinka moni suomalainen on siihen erehtynyt tai löytänyt tai ihan mikä tahansa, mitä kautta on tullut, mutta osuudenomistajaksi? No, siellä oli Nuudet no indeksirahasto Suomi ESG. ESG. Se oli. Se oli. Okei. Okay. Mutta sitten Simsala Bim. Jotain ihmeellistä tapahtui. Okay. Ja tammikuun lopussa. Joo. Se ei enää ole siellä. Eikö? Ei ole. Eikö? Se on kadonnut. Siis tämä Kuluton Suomi Indeksirahasto. Se, joka oli Suomen suosituin, jolloin oli kaikkein omistaja. Mikä sen nimi nyt olikaan? Nuudet no indeksirahasto Suomi ESG. Okei. Okay. Se on kadonnut. Mihin se on hävinnyt? Onko, tarkoittaako se sitä, että kaikkien osuudenomistajan rahatkin on hävinnyt siinä saman tien? No ei se sitä kyllä tarkoita. No okei, okay, hyvä. Siellä on nyt uusi rahasto. Mm. Tai itse asiassa rahasto uudella nimellä. Okei. Okay. Nuudet Suomi-indeksi. Pelkästään? Pelkästään. Ei mitään ESG? Ei. Ei. Se on hävinnyt kuin mennen talven lumet. Okei, mutta siis hetkinen, se tarkoittaa sitä, että se joku, joku, joku ESG-rahasto Nordnet, niin sitä ei enää ole, ja nyt on sitten niin kuin Nordnet Suomi-indeksi, ja, ja tota, mutta mut siis se on sama rahasto kuitenkin. Siellä on tapahtunut nimenmuutos nyt. No niin. Mutta nämä rahastonimet, nämä on vaikeita monelle. Jopa Me itse. itselle. <laughs> <laughs> Totta Jopa itse. se, kun ne aina on sellaisen kilometrin mittaisia. Niin. Mutta hei, Novoris, sama rahasto, uudella nimellä, mutta siitä on nyt se ESG häivytetty pois. Miksi? No, uudet tuulet hei. Niin, niin, tämän viikon me trendi on kääntynyt vähän ESGtä vastaavissa. Joo, sijoituspolitiikassa ei ole tapahtunut mitään, okay. mutta se ei ole enää trendikästä mainostaa sitä ESGtä siinä. Niin. Se on, kato, trendit puhaltaa myös rahastomaailmassa. Ei se ole pelkästään toi Chanelin laukut ja, ja jotkut... Louis Vuittonit. Mm. Pitää olla trendi harjalla. Niin. Hotko tyyrii. Oikein. Joo. Joo. Mutta, mutta, että jos olet ihmetellyt, että mitä sun salkussa tapahtuu, niin tätä siellä tapahtuu. Joo. No Ni worry. Siis mm. nimenvaihdos. Nimenvaihdos. Ja, ja tällä mennään. Joo. Ainakin viikko tai kaksi. Okei. Okay. Mutta nyt se visio. Joo. Että jos tässä rahaston nimenvaihdoksessa oli visio, niin myös Suomi nyt kaipaa sitä uutta visioa, koska tällä nykyisellä visiolla tai siis kun sitä ei ole, niin. kun Suomella ei ole nykyistä visio, <laughs> niin me ei tarvita uutta visio, vaan me tarvittaisiin vain visio. Ylipäätään. <laughs> Joku visio. Joku visio, Joo. minkä takia Suomi on olemassa tässä maailmassa, Joo. mitä täällä ihmiset tekee. Just näin. Joku semmonen, mitä presidentti puhuu uuden vuoden puheessa kansalaisille, että minkä takia teitä oletetaan käyttäytyvän tietyllä tavalla, Joo. tekevän tiettyjä juttuja. Yritykset menee tiettyyn suuntaan. Miksi me ollaan olemassa? Virkamiehet mahdollistaa yrityksen tiettyyn suuntaan meneminen sillä niin proaktiivisesti, että ennen kuin edes yrityksen nostaa luuri, niin heillä ja kerrotaan, että joo, luvat on jo olemassa, joo, antaa mennä vaan. Jos jotain kuta kiinnostaa, niin tällaista. Joo. Ja oli presidentti kuka tahansa, niin hän nyt sitten manifestoi tämän, tämän, tämän tota, vuoden lopussa uuden vuoden puheessaan tämän uuden vision. Ja näin ollen heitämme me tällaisen haasteen, että tota, kaikki ekonomistit ja floristit ja kaikki siltä väliltä, niin, niin nyt vaan, niin kuin, nyt ei käy tällainen niin kuin tilastojen toistaminen ja, ja tota, toistensa toistaminen ja, ja tällainen niin kuin maailmanlopun toteaminen Suomen osalta. ja mikään Nyt pitää alkaa lyö, niin kuin hieroa niitä niin nystyreitä ja, ja oikeasti pohtia sitä, että mi, mikä on se visio, mistä se koostuu. Millä me nostetaan Suomi seuraavan 50 vuoden aikana tällaisesta niin kuin limbosta maailman napaksi, sillä tavalla, että jenkkiläiset seisoo tuolla niin jonoksasti niin pyytää, että saadaanko me, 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 me viisumit, että me saadaan tulla teille käymään. Ja sitten me mietitään, että mm, Elon Musk, mm, sä oot aika vanha ja jo, mm, mutta kai sulla on jotain rahaa vielä taskussa, että ehkä sä voisit päästä. Tarkoitan, että se tavoitetaso hilataan korkealle. Mistä sä sen arvasit? Jotenkin, jotenkin mä puhuin, että jos kaikki jonottaa tänne katsomaan, että miten teillä on näin hyvä visio ja te toteutatte sitä ensiluokkaisesti. Niin. Mitä te olette tehneet oikein? Te tulee tänne katsoa, että hei, okei, okay, mekin halutaan oppia tästä jotain. Niin. Mm. No kyllähän se vähän niin on. Ja, ja, ja tota, se visio olisi niin kuin hyvä olla vähän sellainen niin kuin järisyttävä, koska me, meillä ei ole niin kuin käytännössä yhtään mitään hävittävää. Siis, jos, siis, jos, me laitetaan joku sellainen visio, hei, meidän visio että me, e, niin kuin 50 vuoden kuluttua, niin meillä on kaksi vuotta peräkkäin 0,5 prosentin BKT-kasvu, niin se ketään? Voidaanko se heittää suoraan mappi yöhön? semmoiset visiot, nyt tarvitaan jotain järisyttävämpää? No mun mielestä voisi. Ja, ja mä sanoisin näin, että joku sanoi sitten, joo joo, mutta jotain villejä visioita, niin ne on, siinä on aina riskiä. Sanoisin näin, että me ollaan nyt Suomen osalta sellaisessa, maassa, sellaisessa jamassa, että se, että me ei tehdä mitään, niin se on se suurin riski, joka siis käytännössä toteutuu. että, että tota, Nyt tarvitaan niinku uusia tuulia. Ja, ja tota, tosiaan taustaksi, niin, niin miksi sitten? Miksi tämä on nyt näin kriittistä? Ni onko mitään semmoisia yleisesti havaittuja faktoja, että hmm. nyt oikeasti tarvitaan visio? Sulla oli varmaan joku tämmöinen viiden Kohdan lista <laughs> Yksi, niin kaksi, siis mi kolme. Okei, okay, on sanottu varmaan sitä 15 vuoden taaperuksesta. Onko se ihan niin kuin totta, että se, se, ei ole, se ei ole mikään fantasia, vaan se oikeasti löytyy? Se voi itse kukin käydä googlettamalla toteamassa ihan mistä tahansa. Suomen BKT ei ole kasvanut viimeiseen 15 vuoteen, ja, ja vuosi 2023 niin lähti taas sopistumaan. Äh, se on heilunut ylös alas nollan pisteen molemmin puolin, mutta siis tässähän se ongelma onkin, kun, Ruotsi on vastaavassa ajassa, niin niiden BKT on kasvanut 30 prosenttia, siis kolmanneksen. niin, niin tota, ei, ei ole hyvä. Ja BKT ei ole kasvanut syystä, että mikä on talouskasvun ydintä? Tuottavuus, koska tuottavuus ei ole juurikaan, se on kasvanut vähän enemmän kuin BKT, mutta se ei ole juurikaan se tuottavuus parantunut viimeisen 15 vuoden aikana ja se tuottavuus ei ole parantunut syystä, että investoinnit puuttuu eli Suomeen ei olla käytännössä investoitu ja suomalaiset valtionomisteisetkin yhtiöt tunnetusti päättää investo olla investoimatta Suomeen, vaan investoi mieluummin Hollantiin tai wherever. että tota, kyllä siinä niin valtionvallan pitäisi jollain tavalla niin kuin herätä, että jos niin kuin, omatkaan yritykset, jos ne kehtaa niin kuin, ehdottaa tällaista, että hei, että fuck Sheldwick, me mennään, me mennään tuonne jonnekin Amsterdamin liepeille niin kuin, niin, niin tota, jossain pitäisi pitäis kellot soida. Että tota, näin. Ja Et, no niin, karui faktoja. näin nä, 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 tämä vaan on. Ja sitten jotkut ekonomistit, kun ne katsoo tätä kolmen viikon aikaikkunaa, niin katsoo näin, että miten me, meillä menee, niin joo, ei tässä ole mitään hätää. Mutta jos on vähän niin kuin avaat sitä skouppia ja sitä aikajanaa, jota sä katot, niin kyllä se hätä on nyt tässä. Ja tässä sen 15 vuoden aikana, niin, niin, tota, niin kuin tiedetään, niin julkinen talouskaan ei ole päässyt vedenpinnan yläpuolelle. Ää, kävi siellä niin kuin kurkkimassa sitä niin kuin just sieltä vedenpinnan alapuolelta vuonna 2017. Ja sitten tota, lähdettiin niin kuin taas hurlum heidyy kakseen, koska rahaa on. Tämä täytyy laittaa sellaisen taustaan, että tosiaan samaan aikaan niin meidän verrokkimailla on mennyt aika hyvin, eli siis sekä etelässä että lännessä. Että tota, Idässähän tunnetusti siellä on joku harmaa plantti nykyään kartassa, että mä en tiedä, mitä siellä tapahtuu, mutta tota, mut siis nämä meidän verrokkimaat, tiedätkö Nämä muut pohjoismaiset hyvinvointiyhteiskunnat. Nämä, joissa siinä on suhteellisen korkea verotus ja muut asiat myöskin, olkoonkin, että se ei ole yhtä korkea kuin meillä, mutta mutta anyways, niin tota, näillä alueilla on kasvettu. Että tota, et, et, et näin, et monta vuotta tässä tarvitaan. Et nyt on mennyt 15 vuotta olla niinku, niinku junnattu paikalla ja ei, ei, näytä hyvältä ja pörssikin on herännyt tähän ja me ollaan tultu tonttiin. Nyt tarvitaan visio. Mutta voiko se olla sillä, että suomalaiset on vain tyhmempi kuin muut? Et, et tota, vai voisiko tässä olla vielä tehtävistä jollain tavalla? Kääne. Meillä varmaan niin kuin, nopeasti näistä taustoista, niin Nokia oli sellainen niin kuin, ihan niin kuin, pysäyttävä johtotähti, joka niin kuin, veti koko Suomen talouden niin kuin, sieltä 90-luvun laman suosta niin kuin, menestykseen ja kunniaan. Ja, ja, tota, ja se täytyy ymmärtää, että se menestys ja kunnia, niin se rakennettiin niin kuin, siis 50 vuotta ennen sitä, ennen kuin se alkoi jalkautumaan. Eli nyt jos me vaikka nyt lyödään pöytään tämä visio tässä näin, niin, niin, tota, niin ja, ja, ja valtiovalta ja kaikki yritykset ja kaikki suomalaiset lähtis rahapodimaisesti juokseen tämän rahapodivision perään, niin se tarkoittaa sitä, että me kynnetään kuitenkin siis tässä edelleen 5-10 vuotta ennen kuin mitään alkaa tapahtua. Tämä on niin kuin se, niin kuin mun mielestä se ongelman DNA, et, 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 et meillä on niinku kaikki asiat on tällä hetkellä pielessä niinku peruskoulun niinku tason tippumisesta lähtien, velka, niinku julkisen velka, velkaantuneisuuden niinku kiihtymiseen päin, ja just tämä tuottavuus, investointien puute, tänne ei haluta tulla töihin, jäädä, jäädä, jäädä. Meillä on kaikki asiat tällä hetkellä niin kuin mennyt yhtä aikaa tällä niin kuin huonoa jamaan, ja nyt tämä tankkeri olisi pakko saada kääntymään. Niin Suomi käytännössä sanoi historiansa aikana kaksi onnenpotkua. Mm. Se ensimmäinen onnenpotku oli sotakorvaukset. Ja se tarkoitti sitä, että se käynnisti oikeasti Suomen teollistumisen. Ja silloin tota 5-10 vuotta valtion kovalla panostuksella saatiin valtionyhtiöt, jotka nykyäänkin on osa vielä osittain valtionyhtiöitä, Kovaa vauhtiin siinä, että joka puolelle Suomeen perustettiin tehtäitä, ne tuotti tuotteita. Suurin osa vieti vietiin sotakorvauksena pois, mutta ne tehtaat oli kuitenkin uusi tehtäitä siihen ajan hetkeen, mm. uusi tuotteita, niille löytyi kysyntää muualtakin. Mm. Saatiin tämä Suomen vientivetoinen Suomi vientimaana käyntiin ja se, sillä höyryllä päästiin aika pitkälti ehkä siihen 80-90-luvun taiteeseen, silloin tuli se iso lama, mutta Nokia pelasti kymmeneksi vuodeksi Suomen siitä eteenpäin. Mm. Ja sen jälkeen, kun se Nokian hommat sakkas ihan täysin, mm. alkoi tämä 15 vuoden via, Rautavuodet. Do, via, via dolorosa, routavuodet, miksi sitä ikinä kutsuukaan. Mutta nyt me ollaan kyllästytty täällä. Me ollaan kyllästytty tähän tilanteeseen. Nyt me halutaan se uusi visio, se, se kolmas, Onnenpotku, joka nostaa Suomen uuteen kukoistukseen. Joo. Ja todetaan vielä sekin, että, että tuota, istuva hallitus on kyllä tarttunut kululeikkuriin, koska niin kuin me eletään yli varamme, mutta sekään sekä ei ole, niin kuin, siis täällä leikkaaminen ei, ei auta niin sitten Sen Nallekin on todennut sen, että, että eli Björn Walrus, niin on todennut sen, että koskaan ei olla päästy ylijäämäiseen julkistalouteen leikkaamalla. Elikkä Siis se on pitkä tie, että vaikka nyt leikattaisiin tuosta 20 miljardia pois, niin me oltaisiin todennäköisesti edelleen niin huonossa jamassa. se ei potkaise meidän taloutta liikkeelle. Se, se vaan niin kuin hoitaa tämän niin kuin yhden puolen ja jos sieltä leikattaisiin 20 miljardia, niin, niin, varmasti tuntuisi jo itse kuullakin niin nämä, nämä, asiat sitten. Että tota... Okei, mä, mä ymmärrän, että siinä lähtee vähän talous semmoiseen siilipuolustukseen, kun tulee niitä leikkureita vähän joka puolella, niin et sä itsekään siinä 110 pinnaa välttämättä kuluta tai tee asioita mm. tai firmat yrität tehdä, vaan siinä tulee vähän sinne moodi päälle, että okei, meidänkin täytyy tässä nyt mukana vähän rönsyä, karsia ja leikata ja olla tehokkaampi. Ja se ei luosta kasvua, eikä varsinkaan näitä investointeja. Ei. Ei, ei todellakaan. Ja, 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 tota, ja, jos emme keksitä niin tällainen yhteiskunnallinen, kaikki puhalletaan samaan hiilen tyyppistä visiota, niin, niin, tota, niin äh, niin tämä on tätä jatkossakin. Me heilutaan sen nollan, nollakasvun niin kuin molemmin puolin. Jos me otetaan vähän lisää velkaa, niin, niin BKT nousee plussa puolelle. Ja sinä vuonna, kun ei oteta lisää velkaa, niin se tippuu sitten sinne BK, niin kuin, niin kuin bkt sakkaa eli supistuu. Ja, eli toisin sanoen, se pointti on tämä. Leikkaukset ei vaan riitä. Se ei niin kuin sytytä tätä taloutta yhtään millään tavalla. Eihän. Se leikkaaminen ei ole se visio, mitä tässä nyt haetaan. Ei. Ja, ja tota, mitä julkishallintoa tulee, niin mehän on puhuttu siitä, että leikkauksen kaverina pitäisi olla tehostaminen. Ihan niin kuin vähintäänkin yhtä isossa asemassa, ellei isommassa asemassa. Ihan sen takia, että miten se nyt meni? Pare, enemmän parempaa vähemmällä ja niin kuin läpi koko systeemin ei, ei puhuta siitä. Tämäkään ei liity siihen visioon. Vaan se visio on nimenomaan tämä kolmas kohta, jossa on niin kuin se idea siitä, että mihin me lähdetään nyt juoksemaan? Mikä on tämä juttu? Mikä on tämä meidän game plan, niin Miten me tehdään tämä asia? Jos me edetään vähän niin kuin väitöskirjatilaisuudessa. Sulla on visio, sä esittelet sen tässä. Valitettavasti meidän kuulijat ei pysty opponoimaan sitä, mutta minä pystyn opponoimaan sinun visiota. Löydänkö minä jonkun heikon kohdan siitä, jota pitää vielä tuunata, että siitä tulisi giganttinen visio. Ja sen jälkeen, kun mä oon kuunnellut sen, sen, Eh, saat ehkä vielä sen, niin minä esitän oman visioni ja sulla on ihan samalla tavalla mahdollisuus kommentoida sitä tuoreeltaan. Se kuulostaa hyvältä, Miikka, No niin, ennen kuin, saat, ennen kuin saat... me aloittaa sitten. Kiitos, Miikka. Ja, ja tota, tosiaan, visio tarvitaan, se, se niin kuin mission statement on tietyllä tapaa niin kuin se, että kaikilla pitäisi olla oikeus hyvään elintasoon. Kaikilla pitäisi olla oikeus hyvään tai vähintäänkin kohtuullisen elintasoon ilman tukia ja avustuksia. Kaikille pitäisi suoda se mahdollisuus, että sun ei tarvitse niin häpeäpäissään elää jollain avustuksilla, vaan sä voisit suoraselkäisesti ylpeänä todeta itsellesi että minä elätän itseni, perheeni, koko suku, satapäisen suku, suvun. Ja naapurit. Ja, ja, naapurit ja kaikki muutkin. Niin. että tota, et näinhän se menee, eikö niin? Kyllä. Mulla on sellainen kaksiosainen visio. Hyvä. Eli ensimmäinen asia on sellainen, mihin, mihin tota, mikä niinku tulee vähän niinku valtionpäättäjien, julkishallinnon valtionpäättäjien niinku tontille. Eli lanataan sitä, luodaan sellainen tiedätkö, rakennuspaikka, tälle visiolle, eikö niin? joo, että joo. Jos mietit, että, että sun pitää rakentaa tehdas keskelle metsää, niin, niin ensin vedetään niin sieltä metsät, metsä pois, tuodaan vähän sellaista niin isompaa kiveä, vedetään, synnytetään sellainen niin 10 hehtaarin li, ja niin läntti, tuodaan sähköt siihen niin, ja, ja tota muut ja, näitä. ja, ja näin, Maansiirtotöitä ja perustukset. Kaikki ymmärtää tämän. Just joo. näin. Hyvä, hyvä perusta tälle koko, koko sun linnalle, mikä sitten rakentuu sen päälle. Juuri näin. Ja näin, t tähän, nä tähän perustukseen, maantyöt ja perustukset tässä visiossa, niin siihen kuuluu, sori nyt vaan, yhteydet Eurooppaan. Eli me ollaan tällainen saari EUn yhteismarkkinoiden rannikon ulkopuolella. Eli sulla on EU ja siellä on yhteismarkkinat, joka on siis tämä Eldorado, missä, missä meillä on, me, niin me pyydämme periaatteessa, jos tuotat jonkun tuotteen Suomessa, voit myydä sen minne tahansa päin Eurooppaa, sen enempää asiaa kyselemättä. Tämä on hirveä etu meille. Se ongelma on vaan se, että meillä on se saari, mä vähän niin kuin Kanarian saaret, keskellä Atlanttia ja se, se tota Portugali tai Espanja tai siis tämä Iberian niemimaa, niin se on aika kaukana meistä. Joo, oh, Irlantikin saari. Joo, totta. Miten se tähän liittyy? Kulu EU-hun. Joo, joo. Jo. Jo. No joo, anyways. Niin me ollaan tämä saari. Ja me ollaan kaukana, ja meidän täytyy saada yhteydet niin kohdilleen. Eli joko luotiona yhteydessä Manner-Eurooppaan, vaikka Tukholman kautta, tai sitten e, e, merenkurkusta 80 kilometrin silta, millä saadaan tällainen huoltoyhteys e, Suomeen no Norjan länsirannikolta. eli jos miettii sitä, että kun Suomeen pitää roodata tavaraa, niin se pitää ajaa sellaisella helkkarin rahtilaivalla niin Pohjoismeren niin yli ja, ja sitten tota, kiertää sinne niin kuin Ruotsin eteläkärjen kautta ja sitten lähtee ajelemaan tänne näin, missä, missä venäläiset sotalaivat niinku Itämerellä. Niin, niin tuo tota, Merenkurkun silta, niin se, sitähän ei rakenneta vaasalaisia varten, Masihän on se pointtihan on se, että se rakennettaisiin siinä tapauksessa, tätä huoltoreittiä varten, että me saadaan niin sieltä suora moottoritieyhteys kohtalaisen lyhytkin vielä kaiken lisäksi Norjan länsirannikolle, mistä on niin kuin, mihin on helppo pysäyttää kaikenlaisia kaiken rahtilaivoja ja muita, joilla on sitten helppo raudata tavaraa Suomeen. Eli juna ja moottoritie, semmoinen yhdistelmä siltä. Kyllä. Ja tästä moottoritiestä, niin itse asiassa molemmat joo. Se merenkurkun motari, eikö niin? Ja sitten se luotijunayhteys, jossa, johon menisi myöskin rahtitavaraa, niin, niin tota Helsingistä Turun kautta Stokikseen ja sieltä sitten Manner Eurooppaan. Eli pari tämmöistä isoa infraprojektia. Kyllä. Ja lisäksi kolmas helvetin iso infraprojekti on se, että me järketään tänne tarpeeksi sähköä, energiaa. Oli se sitten sitä tätä tai tota, mutta tarpeeksi myöskin niin kuin tasaista ydinenergiaa, että ei aina tarvitse toivoa sitä, että aurinko paistaa tai tuuli tulee. Eli vähän jopa liikaa energiatuotantoa, pelkästään Suomen käyttöön. Sekä oli se niinku idea, koska nyt on myös puhuttu sitä, että okei, okay, on vaikea investoida ydinvoimaan, koska kannattavuus laskee. mut mm. sanoi, että tarviiko semmoista? Onko sillä käyttöä? Mm. No siis me palataan tähän joo. samaan asiaan, että juuri näin vähän liikaa, niin sitä on ihan helvetisti ja sitten sitä voi myydä jonnekin muualle. Ja Eli siirtoyhteydet on niinku keskiössä. Ruotsissahan tämä kuvio on mennyt ihan niin sanotusti reisille sen takia, että sieltä siirtoyhteyskapasiteetti on loppunut. Ja niillä on vaikka kuinka paljon sähköä pohjoisessa, niin sitä ei saa sinne etelään ja niillä on niinku maan sisäisesti eri hinnat, sähköhinnat. että se on niinku mennyt ihan hulluksi, hulluksi se homma. Eli siis tieyhteydet ja sähkö ihan tolkottomasti Ja joskus kun Putin meistä jättää ja toivon mukaan tonne naapurin, itänaapurinkin saadaan joskus joku niinku semitäysjärkinen tyyppi, niin myydään sinnekin sitä sähköä tosi halvalla, niin että niistä tulee riippumaisia meistä. Sitten me voidaan aina, kun ne alkaa ryppyille, niin me voidaan vähän niin kuin, tuleeko tänään sähköä, ei, tuleeko. Ei. Koska tämä vähän jännitettää. Että joo, joo mm, mm, Lamput vähän värisee, että näin. No, mutta siis Saksa ennen kaikkea. Sinne olisi hyvä vetää sitä Helkkarin niin miehen mittaista piuhaa, jotta tota, me pelastetaan koko maailma ilmastokriisiltä, koska Saksa tunnetusti on päättänyt sammuttaa kaikki ydinvoimalat ja polttaa ja senkin edestä, josta yksi tällainen hiilikasavoimala, niin tosiaan saastuttaa yhtä paljon kuin koko Suomi, sinä ja minä mukaan lukien vuodessa. Eli kolme tällaista niin kuin teemaa, tai kaksi teemaa yhteydet ja energiaa tarpeeksi. Tässä on niin kuin, tavallaan tämän tehtaan tämä niin perusta. A näillä, nämä ovat ne ensimmäiset askeleet, mitä tästä... Joo, ja tämä on pääosin tällainen, missä, julkishallinto joutuu niin kuin, tietyllä tapaa kaivaa kuvetta niin sen infran osalta, koska se infra on sellainen, että, että se hyödyttää kaikkia ja se on sellainen, että sä et saa siitä Paperilla laskettuu sellaiset, että hei, minusta tulee miljardääri, jos mä teen tämän, koska se hyöty on sellainen, että se niin kuin, valuu vähän joka suuntaan. No, se periaatteessa järkkää niin kuin Suomelle, Suomen taloudelle niin kuin kasvun mahdollisuudet. Ja sitten joku sanoi, että Hitto, soiko, miten niillä yhteyksillä sitä voi lentää? No se pointti on vaan se, että mitä kauempana me, meillä niin kuin maa-yhteydet on, me ei päästä. Niin kuin, vetelee Helsingistä esimerkiksi Tukholmaan paristunnissa ekologisesti ja nopeasti ja mukavasti, niin me, me pysytään tällaisena niin kummajaiskansana, joka on vähän kauempana kaikista muista, josta kaikki puhuu sillä että niin ne suomalaiset tuolla, että joo, jos sä meet sinne, niin varo vähän, että ne on vähän kummallisia, ei sano mitään ja, ja niin kuin näin. Et meidän täytyy niin kuin fyysisesti ja henkisesti meidän pitää integroitua siihen porukkaan, mihin, mihin, me ollaan valittu, että me kuulutaan. Eli ensisijaisesti Pohjoismaat ja jatkeena sitten eurooppalaiset. Joo, joo. No ei tässä varmaan tota, tässä sun perustuksissa ja maansiirtotöissä, mitä, mitä olet tekemässä tässä. Mutta mä oon vähän e huolissa. Eli tässä mulla on yksi keissi tästä, tästä merenkurkun jutusta. Tästä oli niin lehdessä just asia, että, että tota, hallitus on nyt antanut tällaisen Tota noin, niin, toimeksi annon pyytänyt tällaista virallisen selvityksen ä, siitä, että onko tämä 80 kilsan niin silta siellä merenkurkussa, niin onko tämä kannattava. Niin siihen valtion virkamies vastasi näin, että kyseessä olisi valtavan suuri infrastruktuurihanke. Näin pitkiä kiinteitä yhteyksiä avomeren yli on tuskin missään päin maailmaa. Investoinnista tulisi kallis, jos se toteutuisi, ja sitä me nyt selvitämme, Ojanen sanoo. Mutta eihän sillä ole mitään merkitystä, mitä se investointi maksaa, kun ha, se pistettäisiin maksamaan, eikö niin? No suurilta osin, totta Joo. kai. Mutta mut, mut mä tarkoitan vaan, että jos, jos, jos se tyyppi, joka niinku tätä tämän selvityksen aikaa kirjoittaa, niin, niin on, totte, tätä, on, tätä on tätä mieltä, mieltä niin kuin siinä vaiheessa, kun hän ei ole edes aloittanut sitä selvityksen tekemistä, niin sitten, sitten tämä peli on hävitty. Ja se peli on hävitty ylipäätänsä, jos meillä on tämä ynseä tulokulma. Nyt se on niinku sillä tavalla, että me mennään tonttiin, ja, ja totta, meidän on pakko uskaltaa tehdä jotain repäsevää, joka jotenkin oikeasti innostaa. Eikä mitään sellaista, että me järkättiin tunnin juna, joka kestää puolitoista tuntia joka tapauksessa, tai jotain vastaavaa. Ei, ei tällaista, vaan niin kuin meidän on pakko vetää se, niin kuin ne nappulat kaakkoon, ihan niin kuin oikeasti. Ja tällainen, niin kuin, meidän täytyy nyt alkaa puhaltaa yhteen hiileen. Siis ol, olit sitten virkamies tai yrittäjä tai jotain sieltä väliltä, poliitikko, whatever, niin, niin, meidän on pakko nyt alkaa puhaltaa siihen yhteen hiileen, niin me saadaan tämä homma niin lentämään. Et, et, et jos, jos, valtio on, on, pyytänyt virallisen selvityksen ja, ja tota virkamies toteaa, että tämä on tosi valtava suuri tää hanke ja tällaisia ei ole missään päin maailmaa, niin sanoo, no itto suikoon tehdään me sellainen, ee, siitä tulisi kallis, jos se toteutuisi ja sitä me nyt selvitetään. Niin, niin tämä niinku, on, niinku, on ihan väärä juttu. Tämä on niinku sellainen, että voi todeta nämä kaikki asiat ja sitten todeta se, että mehän tehdään tämä. Tajuatteko te? Tuossa vielä mielestäni on jäänyt jollain tavalla ratkaisematta tämä raideliikenteen, tämä raideleveys. Mm. Et Euroopassa on eri kuin Suomessa ja Venäjällä. Ja nyt me pitäisi niinku päättää pikkuhiljaa, että et mitä me halutaan tämän suhteen tehdä, koska semmoiset saumattomat yhteydet ei toimi, jos, jos puolivälissä matkaa, kun tästä siirrytään nyt Viron suuntaan tai Ruotsin suuntaan, se raideleveys muuttus, mm. vaan oikeasti, että, että, joko me ollaan tämä saari, täältä ei pääse junalla yhtään mihinkään, tai sitten me tehdään tämä iso muutos, otetaan siihen EU-rahaa, siihen muutokset, että me saadaan se muutos tehtyä, vaihdetaan kaikki ja. kertaheitolla, ja sitten samassa syssyssä rakennetaan nämä yhteydet tuosta näppärästi. Sovitaanko nyt tässä ja nyt, että niin kuin rahapodi nyt lyö nyrkkiä pöytään ja toteaa, että nyt nämä raideleveydet EU-tasolle, eikö niin? Nyt lyödään se tässä. Joo. Se vaatii tolkuttoman määrän ää, tota noin niin pyöräpareja vaihdettavaksi ja sitten sellaisen sopivan levyisen auran, millä se, millä raideleveys, kun sä ajat junalla, niin sen saat se levennettyä sillä sopivasti niin kuin on the go. Mutta mut tota, Tehän tämä nyt vaan. Tämä, on niin tämä kirpasee, tämä jurppii, tehdään tämä nyt vaan. Joko. Eikö Suomi mainosta että suomalaiset on insinöörikansaa? Niin. Tässä varmasti löytyy joku, joka ratkaisee tämän, miten me saadaan helposti tämä muutos tehtyä. Just näin. Ja, ja, ja jos me tehdään tällaiset infrahankkeet, niin ot, kun meillä nyt on nyt patologinen tarve ottaa sitä lainaa, niin otetaan sitä lainaa sitten, mutta laitetaan se johonkin järkevään. Sitä, tästä on, ollaan aina puhuttu. Että velkaan ottaa nyt sitten ihan helvetisti, mutta tehdään sillä velalla jotain järkevää. Ei sillä tavalla, että me eletään kädestä suuhun velkaa ottamalla, ja sitten jossain vaiheessa velkahanat loppuu ja sitten se on game over. Me otetaan velkaa ihan helvetisti ja tehdään sillä jotain järkevää, jotain järisyttävää, jotain, joka oikeasti merkkaa jossain jotain. Mä luulen, että tunnin junan nysä näillä nykyisiä raideleveyksillä siellä Turun niin tämä ei ole askel oikeastaan mihinkään järkevään suuntaan. Tästä puuttuu se visio. Mm. Et se ei vie meitä vielä tota kuuhun. Saanko mä nyt tässä välissä Totta kai. esitellä mun out of the box vision? Joo, mä olen varsinaisesti tulossa sitten tämä, mutta, mutta niin kuin mä sanoin, niin tämä oli kaksosainen. kaksosainen. Tämä oli, nyt tämä, tämä oli niin tavallaan tämä niin lämmittely Tämä lämmittely me bygataan tämä niin Suomen talouden tulevaisuuden kasvu. Tämä on niin kuin se tontti, millä tämä tehdään. Selvä. Okei. Okay. Mä tässä vähän taustaksi kerron tässä mun visiosta. Suomalaiset tykkää, että me on tämmöinen vientikansa. Mm. Eli meidän yritykset vie täältä Suomessa tuotettuja tuotteita ja sillä meidän kauppatase ja vaihtotase on tukevasti plussalla. Tänne jää sitten raha niistä vientituloista, joka sitten tulee näille työläisille, sekä palkankorotuksina että normaalina palkkana kansatalous kasvaa ja kukoistaa ja sitten myös julkiselle sektorille jää ja lisää jaettavaa siitä. Mm. Näinhän se toimi silloin aika pitkälti sotien jälkeen. Sanotaan nyt, että tota, ehkä siinä 90-luvun lama oli vähän hikappi, mutta se, se jakso vielä hyvin, hyvin tota 2000-luvulle, kunnes sitten tämä on vähän globalisaation osalta vähän kyykähtänyt. Ja. Et Suomessa on paljon pörssiyrityksiä, jotka voi tosi hyvin, mutta ne ei enää tuota Suomessa juttuja. Täällä saattaa olla pääkonttori, mutta ne on ne jalkansa joka puolelle muualle. Ja se kasvu ei ole tullut täältä enää mm. pitkään aikaa. Nyt pitäisi miettiä sillä tavalla, että miten täällä Suomessa tuotetulla asiolla voidaan saada sitä kasvua aikaiseksi. Ja vanhoista oppikirjoista ää, viisastuneena oli kaksi tapaa sitä, kustannusjohtajuus tai sitten sen erikoistuminen. Ja mä en usko, että me tullaan siihen kustannusjohtaja näkökulmasta, et, et näillä palveluilla ja tavaroilla, mitä Suomessa tuotetaan, niin on vaikea pestä esimerkiksi vaikka Etelä-Euroopan maita tai Saksaa tai jotain muuta. Jotain kehittyvän kehittyvää maita, missä ei ole ihmisoikeuksia. Niin, et meidän koko, koko homma on perustunut siihen, että me koulutetaan suomalaisista fiksumpia, koulutetumpia kuin monessa muussa. Ja sitten se, mitä he osaa siellä duunissa tehdä, sen pitäisi näkyä niissä tuotteissa ja myös siinä hinnassa, mitä niistä saadaan, sitten hmm. kun ne myydään muille maille. Mutta nyt on ongelma se, että... Tämä on mun tämä hirveän en, hyvä... Tar, t siis, sä, sarin, sä, sä et edes tiedä, mihin tämä Mä on menossa. mutta mut siis, tämä oli hirveän hyvä tar, niinku huomio, siis tämä alustus jo itsessään. Joo. Aivan spot on mun mielestä. No sitten tässä tämä alustuksessa... Samaa tässä on alustuksessa vielä toinen juttu sitten, että Suomihan kilpailee näistä vientihommista muiden... Lähialueen maiden kanssa, Ruotsia, Norjaa, mm. siellä on vaikka metsäteollisuus, samantyyppisiä tuotteita. Siellä on tota, valuuttakurssieroja on ehkä sillä tavalla, että, että joku pärjää jossakin hetkessä paremmin. Joka tapauksessa niin täällä ollaan tiukasti kilpailua samanlaisilla tuotteilla. Mutta sitten taas näiden maiden kanssa, me ollaan tosi hyvää pataa Norjan ja Ruotsin kanssa täällä, mm. täällä tota, lähialueella. Meillä on paljon yhteistyötä sun muuta. Mutta sitten kun mennään sinne, missä ne markkinat nykyisinään Suomen tuotteella voisi olla, tuonne kaukoalueelle, vaikka mm. Etelä-Amerikkaan, Afrikkaan, kaukoitään, niin sieltä käsi, niin okei, siellä kun ollaan, niin sitten taas nämä suomalaiset firmat näyttää tosi pieniltä ja sitten tota, ehkä tuotteetkin vähän samanlaisilta, siinä korostuu kaikki maabrändit sun muut, mutta siellä oikeasti kilpailaa neck to neck niin kuin tota, kiinni toisen, toisen tota, kurkussa. Vähän samanlaisilla tuotteilla, samanlaisilla ideoilla ja siellä on tosi vaikea erottautua, mutta siellä Suomi ja Ruotsi näiden firmojen kautta, ne on pahimpia kilpailijoita. Mm. Täällä lähialueella me ollaan parasta pataa, siellä me ollaan tuota pahimpia kilpailijoita. Meidän täytyisi jollain tavalla erottautua siellä, missä ne markkinat on. Ja kuten sanottu, ne Suomen isot firmat, ne pörssiyritykset, jotka on ne lonkerat joka puoleen globalisaatioaikana aikana tehnyt, ne ei tarvitse jeesia, mutta se on nämä pienet ja keskisuuret firmat Suomessa – Mitkä työllistävät enemmän kuin mitkään muut niin, Ne tarvisi, ne tarvisi vai sitä jeesiä ja ne tarvitsi nyt siellä kaukana. Mm. Sä voisit itse investoida siellä hirveän myyntivoimaa, että nyt me lähdetään nyt valottaa nämä, mutta se on tosi vaikeaa. Kyllä. Se on tosi vaikeaa ja siinä menee viimeisetkin katteet. Mutta miten me saataisiin nyt ihan älyttömästi hyviä liidejä niistä tuotteista, mitä Suomessa voitaisiin myydä? Niin siinä olisi ratkaisuna, että meillä itse asiassa on jo tämä verkosto. Ja se verkoston nimi on Suurlähetystöt. Me otetaan se hyötykäyttöön. Suomella on semmoinen ehkä 75 suurlähetystöä, sitten oli näitä pääkonsulaatteja tai kunniakonsulaatteja. Sanotaan sata. Mm. Sata pysyvää toimipistettä. Ja tällä hetkellä niissä, mitä siellä toimipisteessä tapahtuu? Heidän päätehtävä on joku pelastaa vaikeuksi joutuneet suomalaisia painamalla heille uusi passi ja potkaisemalla se takaisin lentokoneeseen. Ja, ja toinen juttu, mikä on sitten, niin siellä pidetään hyvää pataa näiden pohjoisten meidän lähinaapureiden kanssa, että, mm. että siellä suurlähettiläs käyttää suurimman osa ajaksi siitä, että se pistää tuohon smokkinsa kunniamerkkejä ja poseraa peilin edessä, kun hän on lähdössä vaikka tota Ruotsin itsenäisyyspäivä vastaanotolle. Mm. Ja, ja, sillä tavalla bondailee niiden tämän porukan kanssa ja muiden eurooppalaisten ää, kanssa, ketä on siellä. Mutta he on oikeasti meidän miehemme ja naisemisella maailmalla. Mm. Nämä suurlähettilät, meidän suurvisiirit ja, ja tota, koko se lähetystö siellä. Meidän täytyisi tämä porukka saada valjastamaan myymään suomalaista osaamista siellä paikallisesti. Ja se tapahtuu sillä tavalla, että me tyhjennetään suurlähettilän kalenteri kaiken näköisistä tämmöisistä hömpötyksistä, mm -hmm. mikä ei edistä tätä kaupallista yhteistyötä siellä tota, maassa. Tarkoittaa sitä, että suurlähettiläs joka päivä buukkaisi kaksi käyntiä siellä paikallisissa firmoissa. Hän pääsee sillä statuksella hyvin sisään. Kertoo sitten, tota, on se paikallinen firma tai paikallinen maharaja tai joku muu hallitsija, mikä ikinä siellä on sitten. Tulee sinne Pitsdekin kanssa. Mulla on tässä niin kuin tuhannen suomalaisen firman ää, tota, esittely. Hän ei käy niitä läpi, se on etukäteen valittu, vaikka 50 kiinnostavinta esittelee tuotteita, mitä sieltä löytyy, sieltä tota Rosterista. Mm. Ja sanotaan nyt vaikka, että joku Svaan purjevene, hän käy nyt jonkun tota ruhtinaan luona tuolla aasiassa Voi kertoa, että viime viikolla kävin moikkaamassa Bruneen sulttaani Hän tilasi 90-metrisen Svaanin. Mm. Laitetaanko sulle 91... Jalkanen Svaani 90 jalkaisen sijaan, mm. jotta tota, sä ymmärrät, että se on niinku pikkusen isompi kuin Bruneen Sultanilla. Mm. Ja sitten suurlähettiläs kättelee se kauppaja siinä samantia ja faksaa vaan sitten, että ei muuta kuin tota, pojat vähän veistämään nyt sinne, sinne toi <laughs> uutta. Mutta mietin nyt sitä, että miten vaikeaa olisi tämän pienen veneveistämön täältä lähteä sitten ympäri maailmaa etsimään näitä mm. keissejä. Joka tapauksessa, niin tämä voisi olla semmoinen, että lopetetaan tämmöinen turhanpäiväinen hallinnollinen yhteyksen pyörittäminen, kun yhteydet on nykypäivää, no on se tiimissä on Zoomi, minkä se ulkoministeri voi, jos jossakin päin maailmaa alkaa palaa, ottaa saman tien tai hyppää koneeseen, niin hän on siellä paikan päällä. Mm. Suur lähettiläs nykyroolissa se on ihan turha käytännössä ja turha myös senkin takia, että me kuulutaan EU. -hu. Jos jonkun pitää pelastaa se Pula joutunut suomalainen, EU on todennäköisesti oma lähetystö siinä samassa maassa, mm. se voi hoitaa sen. Me maksetaan maksuja EUlle jo nykyisellään. Me voidaan näitä EU-lähetystöjä käyttää tässä tehtävässä. Ja sitten jää ne tota, Ruotsin ja Norjan ja Tanskan itsenäisyyspäivien juhlinnat ja kaikki tämmöiset turhat jutut pois. Mutta jos meillä on sata lähetystöä, Kaksi visittiä per päivä, 250 työpäivää vuodessa, 50 000 käyntiä, missä suomalaisten pienten ja keskisuurten firmojen palveluita, tuotteita esitellään siellä kaukomailla sillä tavalla, että se ei ole maksanut ne firmoille käytännössä mitään muuta, kun ne on ei kun auttanut pitch kondikseen. Mm. Ja sitten niin joka firmalla niin on punainen lepakkopuhelin siellä toimistossa. Jos se pirahtaa, että hei, kauppa on syntynyt, mm. ei muuta kuin tiiäksä, pojat höylämään sieltä ottaa hallissa sitten mm. tuotetta maailmalle. Vähän niin kuin out of the box, jos kaikki muut maat käyttää suurlähetystöjä vaan näiden tämmöisten virallisten yhteyksien ylläpitämiseen, pönöttämiseen, niin me käytetään sitä, se voi olla nimellä suurlähetystö, mutta se on ihan täysin kaupallisen yhteistyöhön valjastettu organisaatio, jonka tehtävä mitään muuta kun tuoda vaurautta Suomeen, potkasta uudestaan käyntiin tämä Suomi vientimaana 2.0 ja se tulee vähän niin kuin faksi jäätteenmäelle pyydettynä sillä, tai pyytämättä, että se pärähtäisi, että hei kauppa on syntynyt, ei muuta kuin tota, Maharajalle lähetätte tämän ja tämän jutun. Mm. Mä yksinkertaistan tätä kaupan syntymistä loppupäätä, mutta te ymmärrätte no, tämän ison kuvan, että nyt se on hemmetin vaikea sen – vaikka pohjoissuomalaisen pohjois, -suomalaisen, pohjois -suomalaisen pienen firman lähtee esittelemään itsensä, ylipäätänsä päästä sinne niin kuin tulevien vientimaiden ja vientikohteiden ja tota, yritysten kanssa audienssiin siitä, että mitä he voisivat tarjota. Ja samalla sitten tämä suurlähetystöt voi pitää kartalla, sanotaan nyt vaikka tätä tuhatta suomalaisfirmaa, että minkä näköisiä tarjouskilpailuita siinä maassa on mm. menossa, mihin pitää, mihin tota, Pitää osallistua, tässä on kieliapu siihen, että me saadaan tota bidit sisään, milloin pitää toimia. Sillä tavalla, että meidän pitäisi jollain tavalla tämän julkisen puolen ja yrityselämän saada symbioitua tämän mm. saman vision alle, että okei, se on hyvä juttu, jos täällä Suomessa tehdään jotain hommia, tuotetaan jotain, viedään se sinne, saadaan korvaus siitä ja sitten talouskasvu, vaurastuminen. Voisi ja, ja, uudestaan päästä käyntiin täällä. Ja se on hyvä, hyvä, ja tietoisuuden kasvattaminen ja kaikki näin. Siis mun mielestä se on aivan loistava idea. Suurlähetystöt valjastetaan Suomen talouden myyjiksi, pienten ja keskeisuurten firmojen myyntitykeiksi. Ja siis toki tällaisia suurlähettiläitä on jo tälläkin hetkellä, mutta mä, näen, mä jo, niin ymmärrän sen niin, että tämä pitäisi niin tuotteistaa tämä koko kuvio. Et siinä on niin Suomen suurlähetystöverkosto on myyntiverkosto. siihen on niinku, näillä on yhteinen pitch deck kasa, missä on niinku kaikki mahdolliset firmat olemassa, mitä Suomesta löytyy ja, ja, tota, ja saa niinku itse joka kerta kun uusi myötä jonkun kanssa, niin sä saat nopeasti nopeesti räätälöytyy sitten tuhannen sivun niinku pitch deckistä itsellesi niinku ne 20, 20 sivua tai mitä ikinä, kun se tapa just tämän henkilön jossain päin maailmaa. Ja sitten heti, jos vähänkään alkaa kiinnostaa, niin sieltä sitten kutsu tulee suomalaiselle firmaan, että nyt tänään näen, että täällä on, niinku, täällä on niinku ovi auki nyt, että, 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 että nyt kannattaa tulla ja myydä tämä niin homma maaliin asti. Siis mun mielestä aivan, aivan, aivan idea ja siellä voisi valjastaa niinku Business Finlandin ja, ja Finveerät ja kaikki muut sillä tavalla, että siihen tehdään niinku, että et, niinku, tehdään se paketti, et kai. Silloin kun se suomalainen firma lähtee sinne, kun se jossa on saanut se oven auki johonkin kohtaan, niin tämä verkosto, tämä, suurlähetystöverkosto, jossa, johon on integroitu Business Finlandit ja Finverat ja muut, niin sieltä on niinku laskettu jo valmiiksi tällaiset alustavat niinku rahoituspaketit ja, ja, mitä ikinä. Ja, ja vähän niin näin, että, et nyt, nyt pitää olla isänmaan asialla, ja, ja, tota, ja, myyntiä pitää pukata ja, ja tämä pitää niin tämän niinku hallinnoimiseen, joku maailman huippu myyntiorganisaation tota noin niin, pomo ja, ja laittaa tämä niinku oikeasti niinku tuottamaan. Niin, ne pitetään, Salesforce otetaan siihen. Totta niin totta kai pitää olla CRM, kaikki laitetaan tähän näitä suurlähettiläitä, suurlähetystöjä vertaillaan keskenään, mikä rokkaa, mikä ei. Se on sillä tavalla, että 50 pinnaa vuosittain vaihtoa niistä. Jotka, suurlähettilä jo, saa, jo. saa, saa tota prosenttiosuuden siitä myynnistä, mitä hän saa aikaiseksi. Mieti. No, no, mutta on, mä sanon sen, Lähtisiköhän että, vähän niin kuin jos, jos, nyt on, jos nyt on niitä pääkonsuleita, suurvisirei, suurlähettiläitä, että se sata kappaletta, mm. ja ne kaikki lähetetään kerralla nyt tänne Suomeen, mm. Elina Valtonen ulkoministerinä pistää ne semmoiseen että kouluun, että kenestä on tämmöiseksi myyntitykiksi. Ei kaikista ole. Mm. Jos sä feilaat sen, niin sit sulle etsitään jotain muita hommia. Mutta se on pakko stäffätä sillä survisiri statuksella oikeasti <hätä> myyntitykki, myyntioriontoutunut henkilö sinne. Että <hätä> et ei se auta sitä, että nyt mennään enää puristelee sen tota, ruhtinaa kättä. Mm sinne kullatuille. Ei, ei. Et, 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 nyt oikeasti pitää tapahtua, nyt ei ole aikaa hukata enää tässä. Tästä on hyvä video olemassa YouTubesta, mm. Le leffasta klippi, mut joo. joo. Ja sitten ehkä myös sitä, että pitääkö tämä verkosto oikeasti, että se toimii, niin olla enää ulkoministeriön alla. Mm. Ulkomaankauppa ja kehitysministeriö voisi olla ehkä luontavampi paikka mm. tai sitten joku tämmöinen tuplarooli siihen, että okei se hoitaa myös näitä perinteisiä suurlähetystä juttuja. Mut, <tos> mut, mut teon ohella, niin kuin, joo, joo, meiltä me lähti passi, okei, okay, tossa. Niin. Joo, Dan myyti, miljoonan kauppa niin. tehtiin. Ja <coughs> Toisella me ollaan aikaisemmin puhuttu myös siitä, että kehitysyhteistyö, mm. Suomelle ei ole enää sitä rahaa. Mm. ni niin, miksei me nyt lähetetä tästä eteenpäin, lähetetä vaikka tota, tavaroita, Suomessa tuotettu juttu, että me tehdään koulu valmiiksi täällä, pakataan mm. se kontteihin, lähetetään nyt sinne Mosambikkiin ja pyöritetään sitten sitä koulua meidän tietotaidolla, mm. eikä sitten sillä tavalla, että me lähetetään, lähetetään nyt sinne milliä. parista milliä sinne korrupteutuneille viranomaisille ja se katoo sinne ja se ei päädy ikinä ruohonjuuritasolle siellä kohdenmaassa. Mm. Miksi me ei voida nyt näitä asioita tehdä eri tavalla? Mm. Mietipä sitä, että, että jos, jos kysyttäisiin, että on nyt pistetty vaikka satoi miljooniin tai miljardeihin kehitysmaiden ihmisten kouluttamiseen, niin nimetkää yksi semmoinen, joka on käynyt tämän läpi, joka osaisi jollain tavalla suositella, että Suomi on niin kuin tehnyt tässä. Se onnistu sillä tavalla, että me tehtäisiin todella ruohonjuuritason koulutus siellä, me pyöritettäisiin itse näitä kouluja, meidän tarvit pyörittää jokaisessa kylässä siellä kohdemaassa, se voi olla vaikka yksi kylä tai yksi kaupunki per maa, missä me mm. sitä halutaan tehdä. Ja sitten kun sieltä on se mankeli läpi käynyt, porukkaa, on se Mirjam tai Kevin tai ik kuka ikinä sen ollutkaan siellä, mm. niin muistaa aina sitä, että hei, se oli suomalaisten pyörittämä koulu. Tota, ne on antanut mulle tämän koulutuksen. Ne no, ikuisesti kiitollisia Suomelle, mm. eikä jollekin, vaan jollekin projektille, mi mi mistä ikinä nämä rahat on tullut. Se on totta. Tuossa on pitkäjänteisyyttä. Mm. Siin mun mielestä tuossa avainsana on tuo pitkäjänteisyys tässäkin asiassa. Et, et, et niin mieluummin sen, tak- sen sijaan, että me kylvetään niin miljoonia sinne tänne ja tonne, niin valitaan joitain asioita, joita me tehdään. Pistemäisesti. Ja pistemäisesti ja sitten tehdään. Ja tehdään sitten tästä, niin kuin lähtökohtaisesti sillä tavalla, että tehdään että sitä tästä hetkestä hamaan tulevaisuuteen tai niin kauan kuin sitä nyt on niin kuin pakko tehdä. Mutta niin. mut siis joka, joka tapauksessa just toi, mieti vähän niin kuin, mikä, mikä brändinosta tuosta tulisi, jos, jos tota, niinku, on, on siis saanut ponnistuslaudan maailmalle suomalaisen koulutuksen avulla. Niin. Ja sitten sit ollaan tota, olla, olla fleksibelejä, että jos sanotaan nyt se ruhtinas siellä jossain kaukoidessa tai missä ikinä onkaan, haluaa maksaa ne suomalaisen sen purjeveneen vaikka norsulluuna tai bitcoineina tai smaragdeina tai äh, Tota, vai, tai vaikka koulutettuna työvoimana, mm. kaikki kelpaa, niin. Otetaan kaikki vastaa sieltä. <laughs> niin jollain tavalla tota, niitä asioita, mitä, mitä tota, hoidetaan se homma. Ja, Joo, mm. siis mä, like, niin mä tykkään tästä can do ajatuksesta että, et niinhän se on, että jos mietit jotain, pientä yrittäjää, joka, joka ensin kymmenen vuotta keräsi rahaa, että joku torppari, että pääsee Titanikin, Titanikilla niin Jenkkilää ja sitten joutui uimaan siellä matkalla vielä, mutta pääsi Karpatian kyydissä sitten perille asti. Ja sä oot niin kuin aika lailla puilla paljalla, niin kuin monella tapaa, kun sä tulet perille, niin sä lähdet perustaa jonkun firma, joka tekee jotain, niin, niin tota, se, toihan se, on, se, lähestymistapahan on just toi, että, että niin kuin kaikki käy, että asiakas tulee ovesta sisään, että hei mä tarvitsen tätä, mutta mulle jotkut tota, ja joo joo, ihan sama, kaikki käy, tuossa niitä tänne, niin mä teen näitä to sulle, ja sitten sä myyt nuo jutut jonnekin muualle, ja siis mahdollistetaan, siinä on niin kuin, tavallaan tällaisen niin kuin, tietyllä tapaa oman käsityksen mukaan, niin yrittämisessä, niin, niin se on se niin kuin, can do, yes sir, voin tehdä, eikä, niin kuin, eikä se, että no ei mulla ole ei, myydä, ei koskaan myydä ei oota, niin kuin se yksi tyyppi, jossa on kyllä kaupalla bendellä, joka kohtasi asiakkaan, joka ihmettelee, että onko hänellä sikareita, niin hän totesi, että no tässä, ja sitten iski sen punaisen norttipaketin pöytään, että <tuh> siinä on sitä niin kuin asennetta. Eihän toi ole mitenkään mahdoton juttu. Siis tähän projekti lähtee käyntiin huomaan, jos halutaan. Mm. Mutta hei, nyt sä oot rakentanut sinne metsään ne, tota, sen alueen, sä oot raivannut sen, ja siellä on perustukset valmiina. Ja sä oot järkännyt nyt Suomelle tällaisen myyntiorganis globaalin myyntiorganisaation, johon, johon kaadetaan vähän lisää bensaa vielä niin kuin Suoniin ja, ja tota yhteyksiin. Ja laitetaan joku koordinaattori, joka koordinoi ja soittaa tätä myyntiorganisaatiota kuin yhtä eläintä. Ja sinne on isketty Business Team Finlandit ja mitä näitä nyt on, Finveerat ja kaikki muut mukaan. Kapelimestari tarvitaan. Kapelimestari, joo. joo se oli et, se sana, mitä me etsin. Et se, se, orkesteri koostuu monen näköisistä soittajista. Tämä kaupallinen orkesteri ja joo. nyt tarvitaan siellä kapelimestari. Kyllä. Joo. Mitä me hei, tota, se sun visio nyt viedään loppuun asti sitten? No siis tässä nyt on, tämä nyt on vanha visio, ne ei jäädä niinku siihen junnaan niin ihan hirveästi, mutta tämä on niinku mun suosikki. Se on siis tämän ulkomaisten suorien investointien, haaliminen Suomeen. Ja, ja tässä niin kuin ehkä sellainen asia, joka on jäänyt vähemmälle huomiolle, niin on se, että jos miettii sitä, että miten sä saat nopeasti vauhtia johonkin talouteen, että mikä on se nopein, niin okei, okay, sä voit alkaa puhua jostain TKIstä ja, ja tota, tehdä jotain perustutkimusta ja sadan vuoden kuluttua, niin saadaan synnytettyä kulikärkikönä, niin niin jos se ei ole enää kuulaa, mutta siis siinä vaiheessa kukaan ei enää käytä kyniä ylipäätään, että siis tällaista ongelmaa tässä skenessä on. Et mikä on se niinku nopein tapa? Et sitten toinen on tietenkin se, että, että valtio voi päättää, että me synnytetään hirveellä ja duuneja niin sote ja rekrytoidaan kaikki mahdolliset, Et, että tota, suomalaiset, jotka on työttömiä, niin otetaan vain julkishallintoa duuniin, niin sillä se lähtee. Joo, talous ei lähde kasvuun sillä tavalla. Et jos niin Kelataan tätä nauhaa ja tätä ajatusmaailmaa niin kuin siihen, että millä oikeasti nopeiten saadaan merkittävämpää jälkeä aikaiseksi. Niin se on niin tyyli, että me hallitaan 100 miljardin investoinnit Suomeen. Tai 200. Tai 300 miljardin investoinnit Suomeen. Elikkä jonkun muun rahaa kuin suomalaisten ohjataan Suomeen synnyttämään tekemistä. Se on, se on niin kuin se on, se on niin kuin the kickstarter. Mikään ei revitä Suomen taloutta liikenteeseen niin paljon kuin sanotaan ylimääräinen 100 miljardin monessa osassa, mutta se siis yhteensä laskettuna. Leikitään nyt, että saataisiin aikaiseksi sellainen sadan miljardin investointiaalto Suomeen, niin mikään ei revitä taloutta käyntiin kuin se, koska kun nämä tulee tänne, niin niiden täytyy vuokrata tilat, rakentaa tehtaat, rekrytoida väkeä, laittaa duuniin, pystyttää tekeminen, lähteä viemään näitä tavaroita maailmalle ja tässä syntyy... Käyttää energiaa, käyttää, käyttää paikallisia energia, palveluita, kaikkeen. yhteyksiä, paikallisia palveluita, alihankkijoita, mitä ikinä. Ja tämä on niin the way, millä sä saat niinku talouden kanveesista jollekin tripille voit juosta 600 kilsaa yhteensoittoa niin pysähtymättä. Tämä on, niin se, tämä on se keino. No niin sitten kysytään, että no millä hilve, me saadaan tänne niin tyyliin 100 miljardin investoinnit Suomeen, kun täällä ei ole tekijöitä, täällä ei ole energiaa, täällä jo, ennen oli poliittista riskiä, nyt se on vienentynyt Naton takia ja, ja näin poispäin. Ja tämä on niin hevon kuusessa, et, et, et tota, miten, miksi ihmeessä tänne, m m miten me voitaisiin saada tänne yhtään ketään, ketä ne olisi, niin tähän ratkaisuun, kun me ollaan identifioitu se, että nämä suorat investoinnit tänne on se niinku, ehdottomasti tiukin juttu ja sitten mietitään sitä, että miten me saadaan ne tänne, niin se on tämä, mistä mä oon aikaisemmin puhunutkin, että esimerkiksi tämä on ehdottoman myyntiorganisaatio, suurlähettiläät, järkkää myöttejä, kaikkien maailman top 100 firman kanssa, Magnificent Sevenit ja mutta siis kaikkien muidenkin kanssa. Ja sitten kysytään heiltä, että oikeasti, että meillä on täällä nyt Suomi, nyt meillä on, meillä on niin kuin, sulla on niin yhden itsenäisen sivistyneen hyvinvointiyhteiskunnan korkeakoulutetun kansan valtiajohton korva tässä näin, tässä neukkarissa, kerro meille millä ilveellä, mitä se vaatii, että, että tota, se sijoittaisi tänne seuraavan tuotantolaitoksen, tutkimuslaitoksen, suunnittelulaitoksen, mitä ikinä. Mitä se vaatii? Ja sitten me kerättäisiin tällaista toivomuslistaa. Me tiedetään, että siellä, on niin kun, no ensinnäkin Suomi pitäisi olla Keski-Euroopassa, no me hoidetaan se sillä niillä yhteyksillä. Toiseksi pitäisi olla niin kuin, loputtomasti ilmasta koska meillä on nyt tällaista näin tarvetta, tällaiselle energialle sehän on niin kuin, ihan itsestään selvä, hyvä on. Sitten täytyisi olla tekijöitä. Se tulee ihan varmasti tekijöitä. Mistä helkkarista? Meillä on yksi tehdas, joka pyörittää, jossa on 6 miljoonaa työntekijää, että tota, miksi me tuotaisiin yhtään mitään Suomeen. No sanotaan, että okei, okay, että meillä ei kannata tehdä massatuotantoa, vaan kannattaa tehdä sitä meidän R&D tai sitä, sitä niin kuin, high-end-hommaa, sitä just, mistä säkin puhuit, että, että me niin kuin sitä korkealla jalostettua kamaa, että tota, meillähän on maailman halvimmat ja taitavimmat insinöörit, mitä maailmasta löytyy. Ne pyörittelee täällä peukaloita ja suunnittelee jonkun laitorin sinne tänne ja tonne ja that's it, ja ne on ihan ali että tervetuloa vaan, täältä löytyy kyllä. Ja sikäli mikäli teillä ei, ei löydy, niin teillä on luvataan teille rekrypassi. Sitten tuoda tänne Suomeen teille duuniin ketä tahansa. Ja sitten ne sanoo, että no joo, mutta ansiotulovero pitää huolen siitä, että jos me tuodaan Denveristä tai Mumbasasta tota, tekijä Suomeen, niin me joudutaan maksamaan sille kolmenkertainen palkka, että se on niin tavallaan even Steven tilanne. Me todetaan, että hei, kaikki ensimmäisen sukupolven maa, työnperäiset maahanmuuttajat, heille annetaan esimerkiksi 50 prosentin tai 70 prosentin alennus ansiotuloverosta. Eli se alkaisi ole niin näille kiinnostavaakin tulla. Eli ja, tässä ja, ja on mil... vähän sellainen erikoistalousalue lähtökohta jollain tavalla. No, siis, no periaatteessa, mutta mut kyse on vain siitä, että tämä annetaan vain niin työperäisille maahanmuuttajille, jotka tulee Suomeen duuniin ja se, sille ensimmäiselle sukupolvelle. Eli Siis ne, jotka tekee sen päätöksen, lähtee jostain päin maailmaa ja tulee Suomeen. Ja siinä on tietty logiikka, koska nämä tyypit tulee suoraan ensimmäisestä päivästä lähtien tänne tekemään tuottavaa duunia. Ne ei ole kustantanut Suomelle mitään. Joku muu on synnyttänyt ne, kasvattanut ne, kouluttanut ne, terveenhuollottanut ne ynnä muuta. Ja, ja tota, ne on niin kuin valmiita junitteja. Ne ei ole maksanut meille hölkäsen pöläistä, ei yhtään mitään, niin se on ihan perusteltua, kun ne ei ole maksanut meille, mitä me voidaan antaa niille tällä verrokkeella tuntuvan alennuksen ansiotuloverotuksessa ver verotuksessa ö, ensimmäiselle sukupolvelle. Eli sitten tänne tulee niinku yksi jantteri tai yksi naishenkilö, mietitään näin, ne on sinkkuja molemmat, ne tulee tänne duuniin, sitten ne menee naimisiin jonkun kanssa, suomalaisen tai toisen ulkomaalaisen kanssa, perustaa perheen ja siinä vaiheessa sitten niin se seuraava sukupolvi, niin ne on sitten suomalaisia, eikö, niin kun ne jää tänne asumaan, kun täällä on tosi viihtyisää olla ja täällä on niin kuin enemmän tekemistä per ö, neljä kilometriä kuin missään muualla päin maailmaa, niin, niin ne jää sitten tänne, mutta sillä tavalla me saadaan ne tänne. Ja, ja, saadaan ja se koko investointi tänne. me saadaan se koko, alkaen siitä, että me just näin, me saadaan ylipäätään se koko investointi tänne, mutta sitten me saadaan sitä oikeanlaista Suomelle kannattavaa työperäistä maahanmuuttaakin tänne. Mutta mut siis anyways, kysytään maailman yrityksiltä, joilla on investointitarpeita, eli ne menestyy tällä hetkellä, eikö niin, koska jos, ei sulla jos sulla on investointitarpeita, niin silloinhan se menestyt, sulla on tarvetta kasvaa, niin totta kai me halutaan just ne tuoda tänne näin. Ja, ja, sitten me tehdään tällainen sopi, niin kuin kirjallinen sopimus. Okei, okay. tässä on teidän kolmen bulletin, seitsemän bulletin, kymmenen bulletin lista toimenpiteistä. Tätä te haluatte. Jos valtio nyt will off, että okei, okay, hyvä on, me järkätään tämä, niin te järkkäätte sen 10 miljardin investoinnin. Do we have a deal? Ja, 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 silloin, silloin ne kaikki ne lakimuutokset, mistä nyt enimmäkseen on kyse, ja kaikki näköinen niin ja, ja kaiken näköisen kumileimasimen poistamisen niin, että tämä, tämä niin kuin, ä, korruptio saadaan pois kit kitkettyä Suomesta, niin, niin, tota, niin, johtaa siis siihen, että se tuo konkreettista tekemistä. Et ei niin, että me vaan tehdään ja sitten me odotetaan, että no, missä kaikki on, vaan tehdään niin, että sovitaan. Me tehdään nämä, jos te teette nuo investoinnit ja sitten ne tulee tänne. Tämä on, tämä on niin kuin, Siis se konkreettisin tapa saada tämä tilanne rokkaamaan tällä hetkellä Suomen Suomeen kohdistuvat ulkomaisten tekemät suorat investoinnit on niin kuin laahannut perässä sen viimeiset 15 vuotta tietenkin. Eli tälle pitäisikin tehdä jotain. Joo, Suome, Suome klassisesti on ehkä te luotettu siihen, että presidentti tekee tämmöisiä vienin edistämismatkoja muutama kerran. Presidentin – Presidentin työpäivästä pitäisi 90 prosenttia olla pelkkää vientiä. – Niin, mutta se on myös se, että mä, mä pikkusen kritisoin sitä, että tiedetään, että se on puolen vuoden päästä se matka, mm. niin sieltä oikein tota, vängellä kaivetaan nyt että muutama diidi, jotka mukaan allekirjoitetaan siellä, siellä <tuh> tota, sen reissun aikana, että saadaan jotain happeningia, että mm. siellä on tapahtunut jotain loppupeleissä. Ne ei ole yhtä diiliä solmittu käytännössä sen matkan takia, sen matkan perusteella, että siellä, oikeasti, tota, mm. siellä olisi paikan päällä tavattu ja nyt oikeasti esitelty jotain tekemistä, vaan ne on jollain tavalla etukäteen diilattu. Ja, siis et, kuten sanottu, niin tosi ehdotuksessa, mikä mulla oli, mm. kun se volyymi pitää nostaa ihan toiselle levelille, eli kun siellä on sata tahoa tekee tätä, kaksi tapahtumaa päivässä, 250 päivää vuodessa. Se on yhteensä 50 000 mahdollisuutta esitellä mm. suomalaista tekemistä. Oli se sitten, että tuu Suomeen tai osta Suomesta, molemmat johtaa samaan suuntaan. Eli mm. siihen, että tämän tekemisen volyymi kasvaa täällä eksponentiaalisesti ja tota, kansakunta vihdoin vaurastuu. Kyllä. Ja, ja niin kuin hehtaari lukemalta, kun Elon Musk synnyttää tehtaan, niin sinne otetaan 10 000 tyyppiä DUUNIin. Et niinku että niinku ymmärretään, että et, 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 et siis, niinku, on pakko tehdä jotain, nostaa sitä katsetta ja sitten tehdä jo, jollain tavalla konkreettisesti, että saadaan tapahtumaan ja sitten saadaan olla vähän itsekäitä. Voisi oikeastaan käänteisesti kysyä, miten se on mahdollista, että Suomessa ei vielä ole akkutuotannon gigatehdasta, kun Suomi on se ainoa maa koko EU-alueella, EU jolla on kaikki mineraalit, kaikki kaikki materiaali, mitä tarvitaan, niin me voidaan vääntää akkuja. Niin miten, se on, miten, me ollaan osattu pitää ne akku gigafaktorit pois Suomesta? Se on taito. Se, se on, se on, niin kuin, se, on, häkellyttävää. Ja, ja tämä pitää senkin takia niinku kääntää niin ihan toisinpäin. Kysytä, jo Elon, what does it really take? ja sitten se nauraa, räkättää, no ensinnäkin. Ja sitten niin, tulee just nämä samat jutut, että ensin eteen pitäisi olla keskellä Eurooppaa, sitten pitäisi olla tarpeeksi sähköä, sitten pitäisi olla mineraaleja ja sitten pitäisi olla tekijöitä. Sitten me sanotaan, että dan, dan, dan ja dan. Laitetaanko nimi paperiin? Mm. Ja, ja, tota, ja, ja johon alkaa tapahtua. Ja tästä, niin, kun, tästä akkuteknologiaa mineraaliasiasta. Tässähän oli EUlla. Mä siirryn tähän toiseen osaan tätä toista toista niin kuin visiota. EUllahan oli tämä huoltovarmuusajattelu, että meidän pitää EU:ssa ssa nostaa ö, kriittisten raaka-aineiden EU-sisäinen tuotanto prosentti prosentista 10 prosenttiin niin kuin tyyliin eilen. Suomi on ainoa maa, jolla on näitä kaikkea niin kuin ihania materiaaleja, joilla voidaan rakentaa vaikka just esimerkiksi akkuja kaivoslaki tuli ja meni ja, ja tota, sitähän ei niin mitään veroa peritä siitä, että roodataan sitä rautamalmia täältä jonnekin maailmalle, jossa tehdään sillä jotain kivaa. Ja tässä, tämä on niin tällainen niin konkreettinen esimerkki. EU on Suomen panttivanki tässä tavoitteessa, tässä huoltovarmuuden kasvattamistavoitteessa. Ne on meidän panttivanki. Meillä on kaikki, kaikki niin kuin, val, niin meidän, meidän käsissämme. Niin Sovitaanko näin, että tehdään, lyödään pöytään sellainen laki, että okei, okay, ei tarvitse maksaa rautamalmista veroa kansalle. Joko tehdään niin, että maksatte tai ette maksa, mutta, mutta ottamatta siihen kantaa, niin lyödään kiinni, että täältä ei lähde me suomalaista raaka-ainetta ei viedä maailmalle enää koskaan muuta kuin valmiiksi jalostetussa muodossa. Tai rautatieyhteyttä pitkin, joka pitää rakentaa teidän rahoillanne? No, tässä, tässä keisissä mulla oli niin tavallaan se pointti oli enemmänkin siinä, että meidän pitää nostaa tätä jalostusastetta. Joo. Ja, ja tota, jos me, mehän voidaan itse päättää. Me voidaan kirjoittaa sellainen laki, että suomalaista kaivosmineraalia, joka, jossa on litiumia ja on kobolttia ja on mitä ikinä, jota nyt EU havittelee, niin joo, tervetuloa tänne vaan kaivamaan se esille, jalostamaan se loppuun. Se on ihan fine. Ja sitten todetaan, että no, mutta teillähän ei ole jalastuskapasiteetti. Ei niin. Eli te joudutte nyt investoimaan sen 50-100 miljardia erinäisiin jalostuslaitoksiin, jolla tätä meidän kultaa jalostetaan lopputuotteeksi. Ja se pointti on se, että jos me roudataan malmia täältä Suomesta jossa rah jollain rahtialuksella veksi, niin siitä jää meille niin kuin pieni, pieni, pieni siivu. Jos me rodotaan, myydään maailmalle valmiiksi tuotettuja, jalostettuja tuotteita, joiden hinta on ehkä 10 000 kertainen, niin meillä jää isompi siivu. Tämä on niin kuin se logiikka tässä hommassa. Ja Sen lisäksi, että meille niin kuin me saadaan niin kuin, ö, korkeampia verotuloja ja vaihdetaan se kondikseen ja, ja niin kuin vientiä maailmalle ja, ja mitä ikinä, niin tänne syntyy myöskin rumpujen pärinää osaamiskeskittymiä. Eli siis tämän tekemisen ympärillä olevia osaamiskeskittymiä. Me pystytään, tässä meidän ei tarvitse kysyä yrityksiltä, että mitä se vaatii, että tulisitte tänne, vaan me vaan kerrotaan EUlle, että joo, että me, Suomi haluaa ehdottomasti seistä muiden EUn maiden ja EUn instituution rinnalla näillä vaikeina aikoina liittyen näihin tota, huoltovarmuustekijöihin ja, ja, ja tiettyihin tärkeihin strategisiin mineraaleihin liittyen, että tota, tervetuloa vaan Suomeen kaivamaan se malmi esille jalostaaksenne sitä tavaraa valmiiksi lopputuotteeksi. Meillä on yhteydet valmiina ja meillä on energiaa valmiina ja meillä on osaajia lähtökohtaisesti valmiina ja meillä on se mineraali maassa, että tervetuloa vaan. Saa, saa suorittaa. Ja sitten kun ne saa, että no joo joo, mutta katso kun meillä on niin nämä jalostusterminaalit on niin tuolla Itämeren pohjukassa tuolla Saksan rannikolla. Niin saa, että okei, no siis taflak, että se ei käy meille. Mm, me myydään se, me ei, me ei myydä myydä sitä, se jollekin toiselle. Me voidaan mm. myydä se jollekin toiselle olla myymättä. Meillä on ihan sama, koska jos me myydään se rautamarmoni teille, niin se ei liikuta meidän talouden mittaria siis värä, niin kuin värähtämälläkään. Se on yhtä kuin zero event. Eli näin ollen se ei meitä kiinnosta, mutta, mutta jos te sen sijaan haluatte saksalaiset tulla Lappiin kaivaamaan esiin meidän rikkauksia maasta ja, ja tota, teette sen ympäristöystävällisellä tavalla, niin kuin meillä on Suomessa tapana tehdä. Tutkitusti Suomessa tehty on vastuullisemmin tehty kuin missään muualla maailmassa. Niin tota, tervetuloa vaan ja jalostakaa se maailman tappiin asti. Meiltä löytyy tekijöitä ja muuta ja diipadaapaa ja näin. Niin saatte sitten, että saadaan tämä meidän yhteinen ö, asia hoidettua tyylikkäisti kondikseen. Teemana. Suorat investoinnit Suomeen. Ja tässä on kaksi polkua. Yksi on se, että kysytään Elon muskelta, että mitä se vaatii, että se tuot tänne. Ja Sitten me sanotaan, yes sir, thank you sir, maybe I have another one sir. Ja, ja tota, ollaan erää poikaa ja toteutetaan vaan kaikki. Siis nyt oikeasti. Nyt ei Niirsoilla. Nyt, nyt ei ole ihan niiras... Niirsoilla. Mm -hmm. Ei. Se on, se on ärsyttävä tyyppi se Elon Musk, mutta kuitenkin. tehdään vaan. Ja sitten niille muullekin, sadalle muullekin Elon Muskelle, mitä maailmassa löytyy niin tehdään. Muille voidaan sanoa, että hei, Elonkin on tulossa tänne. Niin, tota, niin, teki. niin että sille, että, että nyt jos toimit, niin nyt pääset vielä siihen Elonin vieressä touhumaan. Just näin. Tämä on se yksi polku. Ja sitten se toinen on tämä EUn huoltovarmuusasian näiden mineraalien osalta. Me todetaan vain, että joo, että kaikki, me, ovemme on Sepposen selällään täällä näin. Tervetuloa. me laitetaan tällainen kuusi tota noin, niin, riipusteen kaulan ympärille niin kuin Havaissa ikään, mutta suomalaisittain niin se on kuusen, kuusen oksista tehty, että tota, ja toivotetaan, vedetään niin kossuttua lentokentällä ja ruisleipää käteen ja ei tohon suuntaan ja saa tehdä, että tota, et we love you ja te olette ihania ja, ja niin kaikkea mahdollista, ja, ja, mutta täältä ei lähde niin murustakaan suomalaista mineraalia yhtään minnekään muualla jalostettavaksi. Hmm. Ja, ja saa investoida. Eli me otetaan 100 miljardia sitä yhtä kautta, tai 200 miljardia sitä yhtä kautta, ja kaksi, 100 tai 2 miljardia sitä toista kautta, ja, ja meille syntyy mahdollisimman nopeasti tekemistä, työntekijöistä niin työ, te pulaa, jota sitten niin kuin näillä rekrypasseilla ja, ja tota, tulijoiden ansiotuloverotuksen puolittamisilla hoidetaan niin sillä tavalla tyylikkäästi imasta niin kuin Ruotsista kaikki tekijät, koska Suomessa tapahtuu. Ja, ja, tota, ja sitten kun meillä on täys tohina päällä, niin sitten me voidaan niin kuin alkaa taas jat jatkaa siitä kinaamista, että mi miten se kakku jaetaan. Mutta mut nyt niin kuin vaan tämä niin vaan pitäisi tehdä, koska sitten kun me ollaan tässä tilanteessa – niin maailma, Suomi näyttää tältä. Sä pääset parissa tunnissa Tukholmaan luotijunalla ja, ja kuudessa tunnissa niin kuin Saksaan. Ja se on mukavaa matkustamista ja, ja tota, sä voit tehdä duunia koko matkan varrella. Sä netti voit toimii. Olla, netti toimii, yhteydet toimii. Sä voit periaatteessa niin kuin, ö, pendlata tuolta Stockholmista niin kuin Helsinki tekee asioita tai sitten Turun kautta jonnekin vaikka Vaasaan. Meillä on 80 motari olemassa tuonne Norjan niin länsirannikolle. Nato tietää, että, okei, että jos Suomen maanperälle tarvitaan joskus niin kuin, jotain vähän niin kuin miestä vahvempaa, niin sen saa nopeasti sinne vietyä. Ei tarvitse tiputtaa kaikkia lentokoneesta. Huoltovarmuus on niin kuin, ihan next levelillä. EU on riippuvainen meistä. Eli se EUn niinku, on vähän niin ja näin puolustustahtotila, tiedätkö, että viitsit, viitsitäänkö me nyt niinku, mennä Jeesaa Suomeen, jos joutuisi liriin? niin piru vieköön. siellä onkin kaikki niinku, kriittisten mineraalien tuotanto- ja jalostusasteet on niinku, siellä. Euroopan autoteollisuus pysähtyi jossain. ei Joo, <muh> mm. et, et, hetkinen, et, et Suomi on meille itse asiassa keskipiste ja, ja tota, meidän intresseissä. Ö, ja, ja tota, ei tarvitse enää kinata siitä, että ketkä tänne Suomeen tulee, koska se työperäinen maahanmuutto on, niin näyttää plus 100 000 joka vuosi, ja sieltä tulee pelkästään niin kovia tekijöitä sinne tänne ja tonne, oli se ala niinku rakettiinsinööriä ja kaikki siltä väliltä, ne on kaikki tulee tänne suoraan duuniin, koska joku firma on ne tänne rekrytoinut. Ja ne tulee hiton mielellään, koska täällä ei ole yltiä kuuma, ja, ja, tota, ja, heille, sille ensimmäiselle sukupolvelle tänne tulijoita, niin tämä on niin kuin jackpot. Ja tämä on Suomelle jackpot, koska me, me jotenkin siirretään, me siirretään maailmantalouden tekemisestä suurin, kasvatetaan sitä Suomen, Su, Suomen rajojen sisäpuolella te, niin kuin tehtyä osuutta maailmantaloudesta niin, niin kuin moninkertaiseksi. Ja se on se, jolla on niin kuin loppupeleissä yhtään mitään merkitystä, se, että me kasvavassa määrin tehdään Suomen rajojen, siis ihmiskunta tekee Suomen rajojen sisäpuolella asioita, eikä vähemmän, Ni, niin se on niin kuin se, jolla me suomalaiset vaurastutaan tässä kuviossa kaiken kaikkiaan. Tässä olisi niin kuin varmaan visio lyhykäisyydessään, tai oliko tämä nyt enää niin lyhykäisyydessä, mutta joka tapauksessa niin tekemistä vaille valmis. Ei se sen kummoisempaa olisi. Tässä, tässä oikeasti, jos tätä käy läpi, niin tässä vaaditaan julkiselta puolelta ja viranomaisilta aika paljon, Totta. mutta ei välttämättä vaadita mahdottomia, koska Suomessa on tämä julkinen puoli niin iso. Mm. Siinä pitäisi olla resursseja hoitaa tämä homma, Jai. saada tämä, tämä raivaus ja perustukset tehtyä, jotta, jotta oikeasti tämä, tämä kaupallisten yhteistyön rankkasade pääsee kunnolla aloittaa toimintansa täällä. No juuri näin. Ja, ja, ja sitten vielä niin kuin ehkä sellaisena viimeisenä huomiona, että, että, se Suomen talouden kasvattaminen kymmenkertaiseksi tai 20-kertaiseksi tekemällä tällaisia asioita, niin tämä, tämähän, niin jos mä nyt on väärässä, mutta tämähän pitäisi sopia niin ihan kaikille oikealta vasemmalle siis tässähän ei kenelläkään pitäisi olla niinku mitään ongelmaa, edes niinku vihreillä sen takia, että Suomessa tehty on vastuullisemmin tehty kuin missään muualla maailmassa. Niin jossakin, se, se, asia tehdään jossakin päin maailmaa niin Jossain se tehdään joka tapauksessa. Niin jos me nyt haalitaan se tekeminen tänne, niin, niin eikö olekin hyvä juttu? Ja meidän istuva presidentti Sauli Niinistö on ehdottanut tällaista parlamentaarista ryhmää, joka olisi tällainen porukka, joka koordinoisi tällaista niin kuin tekemistä yli niin että siinä olisi tällaista sopivaa jatkuvuutta, niin niin, tota, niin niin. Rahapodi nyt tässä ja nyt ehdottaa, että on suuren pitkän pohdinnan jälkeen tullut samaan lopputulemaan kuin Sauli Niinistö ja, ja tota, ehdottaa, että tämä tällainen ryhmä kuun ja sitten laitetaan tämä Rahapodissa jaksossa 361 esitetty Vähän monisyinen visio, mutta kuitenkin niin tavoitetila niin, niin jalkautumaan, koska meillä ei ole oikeasti mitään hävittävää. Jos joku näistä projektista tulee silmille, niin voi voi, entä sitten? Sitten meillä on kuitenkin luotijunayhteydet olemassa ja, ja tota, 80 kilsan sillat ja tolkuttomasti sähköä ja, ja joka tapauksessa meillä on kriittisten aineiden ja mineraalien öö, tota noin, jalostusta Suomessa, jos me vaan tehdään tämä jos kukaan ei tule, niin siltikin meillä on nämä niin kuin asiat, niin kuin, se on niin kuin paremmin kuin mitä ne on nyt. Että, tota, ja, ja, mä väitän, että jos me toisaalta lähestytään sellaisia tieteenaloja ja yrityksen aloja, joilla on nimenomaan luontaista, olisi muutenkin tulla Suomeen ja me annetaan tällaista niin kantorakettia sille päätöksenteolle, niin ei me voida hävitä tässä. tota tuolla parlamentaarisella työryhmällä, että jos sillä on kaksi osaa sen työssä, selvitys ja eksekuutio, mm. niin selvitystyö on nyt käytännössä tehty. Se oli tämä jakso. Joo. Ja nyt on enää se eksekuutio. Jonkun pitäisi nyt tarttua tähän, tähän visioon ja tota, pistää se käytäntöön vaan. Nimenomaan. Mm. Ja, ja, ja se, se sun ehdottama suurlähetystöjen niin kuin valjastaminen 24-7 tota, niin myyntihommiin, niin se voi laittaa niin kääntäntöä tuotantoon ihan niin kuin perinteisesti saman tien. Nyt vaan ruvetaan, hei kääri hihoja täällä valtiohallinnossa, Suomen taloudessa. Kyllä tämä tästä vielä. Joo. Mutta, mutta nyt se vaatii, että... Tehän tuntuu. Niin, tämä visio ei saa nyt jäädä vaan tämmöiseksi tota, hötöksi, vaan oikeasti se pitää saada käytäntöön. Kyllä. Tämmöistä tällä kertaa. Laitapa kommenttiin sun oma visio. Onko sulla jotain pientä tuunattavaa, vaikka tämä oli käytännössä täydellinen niin. paketti? tai onko sulla joku täysin oma visio, jonka haluat tuoda julki, niin tota, kommentoit sitä, niin katsotaan. Kerätään kasaa. Niin, katsotaan, joudutaanko me tekemään vielä Suomen uusi visio 2.0 tästä joo. aiheesta. Tai tarkennettu visio. Tarkennettu, joo. joo. Mutta hei, kiitos tästä ja kohti ensi viikko. Moi moi. Moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, että et saa sijoittamia sivaroja takaisin.